Tähän Langley's MG600 Plus sähköpyörään on tullut tämmönen uudistus, mikä tekee tästä mun mielestä markkinoiden parhaimman sähköpyörän alle 2000 eurolla. Mikä se oikein on ja minkälaista tällä sähköpyörällä sitten on ajaa ja miten toi nopeusrajoitus poistetaan tästä sähköpyörästä. Mä oon harrastanut sähköpyöriä vuodesta 2014 asti ja viimeiset 5 vuotta mä oon jakanut mun sähköpyöräkokemuksista YouTubeen videoita nimellä Manaatti. Tässä videossa mä vastaan juurikin noihin kysymyksiin ja mä esittelen teille tän uudistuneen Langley's MG600 Plus sähköpyörän ja näytän myös ton unboxauskokemuksen tästä. Mä kerron teille ekana nyt tän sähköpyörän tärkeimmästä ominaisuudesta, mikä tekee tästä mun ihan ykkössuosituksen tähän 2000 euron sähköpyörä hintaluokassa. Ja sen jälkeen me puhutaan vähän tosta akusta, toimintasäteestä ja sitten vielä tosta moottorista ja kaikista muistakin jutuista. Eli mikä tää nyt on tää iso muutos, mikä mua niin puhututtaa tässä, niin se on itse asiassa tänne tullut muutos ja se on vääntösensori. Eli jos sä mietit, mikä oikein se on ylipäätänsä ja mikä tekee siitä paremman kuin näistä muista pyöristä, niin eli useimmin näissä halvimmissa sähköpyörissä on nopeussensori, joka siis lukee vaan sitä kampien pyörimisnopeutta. Joten paikaltaan lähtö voi olla vähän nihkeetä, koska moottori aktivoituu vasta, kun nämä polkimet ohittaa sen tuolla keskiössä olevan sensorin. Ja lisäksi tuossa nopeussensorin heikkoutena on se, että varsinaista niinku polkutuntumaa ei ihan hirveämmin ole ja ne avustustasot toimii enemmänkin vaan niinku nopeusasetuksina. Mutta nyt kun meillä on täällä tää vääntösensori, niin se puolestaan tarjoaa ihan niinku aitoa polin avustusta, kun se lukee nimenomaan sitä voimaa, että kuinka paljon sä laitat sitä sinne alle. Ja se oikeastaan tuntuu sille, että sä saat niinku ihan oikeasti supervoimat sun jalkoihin. Ja sitä kovempaa sä poljet, niin sitä enemmän avustusta sieltä tulee. Tän päälle periaatteessa, nyt kun täällä on tää vääntösensori, niin tää lisää toimintasätettä ehkä jopa 30%. Siirrytään sitten näihin muihin spekseihin. Eli täältä nyt löytyy 1000 wattin nominaalitehoinen moottori. Eli tää on alennusvaihteellinen moottori ja se tuottaa 70 Nm vääntöä. Ja ne on itse asiassa Langley's on nyt aloittanut ihan kunnolla panostaa näihin. Eli siis tähän on nyt tullut Bafangin moottori myös. Eli Bafang on yksi moottorivalmistaja, ehkä niinku tunnetuimpia Kiinan sähkömoottoreiden valmistajia, joten on tosi siistiä nähdä, että ne on nyt laittanut sinne myös semmosen. Ennen se taisi olla Langley'sin niinku omalla brändillä olevaa, mutta yleensä ne on kyllä aika pitkälti samanlaisia, mutta joka tapauksessa nyt on vähän tunnetumpaa brändiä, joka voi ehkä tarjota vähän pidempää elinikää mahdollisesti. Ainakin varaosia on hyvin saatavilla sitten esimerkiksi AliExpressistä. Eli toi 70 Nm oikeasti kiihtyy todella nopeasti, koska nyt kun se on se vääntösensori, niin se oikeasti linkoo sut eteenpäin ja mä oon tykännyt ihan hirveästi tosta avustustuntumasta ylipäätänsä tässä. Tämähän kuuluu tohon L1EA sähköpyörä ajoneuvoluokkaan, joten käyt siikaamassa tuolta videon kuvauksesta, siinä on vähän lisää infoa siitä, jos sua kiinnostaa. Ja täältä muhkeasta rungosta tosiaan löytyy myös muhkean kokoinen akku, eli siis tää on 48 voltin 20 ampeeritunnin akku ja siitä tulee 936 wattituntia. Ja se lähtee helpommin pois, jos on renkaan kääntä, mutta tää pyörä kaatuu, jos mä käännän sen liikaa. Ja tää on tosiaan irrotettava akku. Eli very cool. Tän voi sitten tosiaan ottaa sisälle lataukseen, esimerkiksi jos sä ajat täällä talvisin, niin siinä mielessä tää on tosi tärkeä ominaisuus kyllä. Nykyään kyllä aika lailla kaikissa sähköpyörissä taitaa olla irrotettavat akut, koska ilman sitä se on aika, en mä tiedä, vähän tyhmää kyllä. Joissain markettipyörissä ei ole irrotettava akku ainakaan silleen kovin helposti, mikä on ihan oikeesti mä en taju ollenkaan. Mutta joka tapauksessa tästä akusta niin noin 25 kilometrin tuntinopeudella niin sä saat semmonen 95 kilometriä toimintasätettä, jos sä poljet siinä mukana. Mahdollisesti ehkä vähän nyt enemmänkin. Mun pitää vähän ehkä tehdä lisää testauksia, koska nämä mun mittaustulokset on aika lailla enemmän mietitty sen pohjalta, että niin kuin näissä nopeussensorilla, niin saattaa olla, että toi nyt ehkä tohon 95 kilometrin päälle tulisi niin kuin 30%. Ainakaan sen vähempää sen ei pitäisi olla sitten. Laitetaan akku paikalleen ja lähdetään pienellä ajeluun, niin mä kerron vähän lisää mun kommentteja tästä Langley's MG600 sähköpyörästä. Mene sisään! Noin. Kuten normaalin tyylin tähän ei kameralla näytä yhtään miltään, mutta ainoa mitä mä voin sanoa, niin uskokaa pois. Tai jyrkkä kuin mikä. Ja se, että mä pääsen täältä näin epätasaisella ihan helposti tän ylös,
Ja musta tuntuu, että kaasukahvalla mä pääsin sitä vielä helpommin. Mä en oo vielä asentanut sitä kaasukahvaa tähän, niin katsotaan kuinka jyrkkä se nyt sit niinku on oikein. Eli 21%. Ei kun astetta, sori. Eli kyllä se on jyrkkä. Ankeleis MG600 Plus sähköpyörästä on tulossa iso alennuskampanja nimenomaan tästä vääntösensorillisesta versiosta siellä BuyBestGearin sivuilla. Ja muistaakseni edelleen käyttämällä koodia VPG Bosmanahti, niin sä saat sen extra 3% alennusta vielä siihen päälle. Eli oikeesti, jos sua kiinnostaa tämmösen tehokkaan sähköläskipyörän ostaminen, niin käy hyödyntämässä sitä. Wow, nyt on kyllä semmoista kiveikköä, että huhhuh. Mutta tämähän on aika hyvä tapa esitellä itse asiassa tätä jousitusta, koska tämä jousitus on kyllä nyt niinku parannettu mun mielestä aika hyvin. Et kyllä se niinku, tää on kyllä niin epätasasta, että tässä ei kyllä ole kivaa ja millään, mutta joka tapauksessa niin kyllä täällä on ihan mukava ollut ajaa tuolla kaupungissa varsinkin. Et en mä jää sille hirveämmin kaipailemaan tuota täysjousitusta. Tuossa on aika hyvät säätömahdollisuudet kanssa, niin kyllä se on kiva. Kuten mä sanoin, niin jousitus tuntuu yllättävänkin pehmeältä, että ne on selkeästi tuntuu, että ne on parantanut sitä nyt siihen viime vuoden malliin verrattuna. Enemmän säätömahdollisuuksia silleen, ja ylipäätänsä ulkonäöllisesti ehkä vähän paremman näköinen. Itse asiassa mä en ehkä jää edes kaipaamaan tässä sähköpyörässä niinkään sitä täysjousitusta, mihin mä oon ehkä tottunut tosi monissa pyörissä. Sitten noi integroidut valot on kanssa tosi kiva bonus, mitä itse asiassa yllättävänkin harvoin näkee noissa markettisähköpyörissä, niin tää on aina kiva, että pysytään vähän edellä niin kuin kilpailua ja tarjotaan parempaa hintalaatuisuudetta meille peruskaduntallaajille. Täällä on mun arkkivihollinen, eli tää isoin ylämäki, mitä mulla täällä lähistöllä on. Ja vääntösensorin toi poljentatuntuma on kyllä ihan siis, tää on tosi siisti. Tää oikeesti tuntuu, että mä saan semmoset niin supervoimat jalkoihin ja tää niinku kyllä oikeesti linkoo mut eteenpäin ja muistuttaa nimenomaan ehkä semmoista tyypillisempää polkupyöräilytuntumaa, mitä tässä niinku on. Mutta siinä on kans se, että näitten hupimoottoreiden niinku ihan se alkuvääntö ei oo aina ihan niinku superhuippu. Ja se vähän vaatii semmoista just poljen tukemista, että jos haluu vielä enemmän vääntävän hubimoottorin, niin sitten just tommonen toi mikäs se nyt olikaan, se Dukaway Silvertip 8, niin se on ainakin semmonen. Mut joo, tälleen kun vähän nousee tohon polkimien päälle, niin kuin yleensä pyöräillessä tuleekin tehtyä, niin sitten täältä kyllä tulee tosi mehevästi vääntöä. Mut joo, istuinkin on tämmönen aika kivan muhkee ja pehmeä, niin se tuntuu oikein kivalta vedellä tällä. Ehkä enemmän nimenomaan semmoseen maantie- tai kaupunkiympäristöön suunniteltu, että on semmonen enemmän löhöilypenkki kuin muu. Mutta se tuntuu tälle maastossakin ihan kivalta. Ja sitten on nää Duislandin 180 mm levyhydrauliset jarrut ja niistä kyllä riittää purentaa tosi hyvin, että kyllä mä näillä hyvin mielelläni ajelen. Ja näitä on tai siis on helppo moderoida tätä jarrun voimaa justiin, niin se tekee kyllä tämmöisestä ehkä aavistuksen teknisemmästäkin maastosta ihan kivaa ajella. Toki tämmöisissä tosi teknisissä seteissä niin jään kyllä ehkä aavistuksen kaipailemaan täysjousitusta, mutta se on vaan oma tottumuskysymys.
wow. Wow. Vaihteistona on toi Shimano Altus. Siinä on 7 vaihetta. Ehkä justiin kaikista jyrkimmissä nousuissa voi ehkä jäädä kaipailemaan niin kuin lisää vaihteita sinne isommalle rataskoolle, mutta silti jos sä asennat tähän sen kaasukahvan, niin mun mielestä pystyt kyllä niin hyvin kompensoimaan sen vaihteiden tarpeen tavallaan vaan ekstra sähkövoimalla, niin en mä sinänsä anna siitä moitteita hirveämmin. Kävelyavustin löytyy tuolta ja sitten tässä näytössä ylipäätänsä. Tähän on aika kiva näyttö itse asiassa. Nyt on aika kirkasta, niin se heijastaa aika paljon, mutta joka tapauksessa täällä on plussaa, miinusta ja iitä. Eli jos sä painat plussan ja miinuksen samaan aikaan pohjaan, niin sit sä pääset tänne P-asetuksiin. Ja P-asetuksista sä voit navigoida P03-asetukseen, painat iitä. Ja sitten sä pystyt tästä lisäämään tätä huippunopeutta. Tää huiputtaa siinä noin 4-5-50 paikkeilla riippuen vähän kuskin painosta. Mä oon ite nyt tykännyt pitää sitä tossa vauhtiaralla 30. 3.2 oli aika kiva. 3.4 mä laitoin sen siihen, että vähän tolle pidemmillä siirtymillä vähän ekstra nopeutta. Ja täällä on näitä muitakin asetuksia, mitä voi sitten katsoa tuolta Lankeleisin manuaalista. Tossa on toi, siis musta tuntuu, että akku koko on laitettu tuohon väärin, jos toi oikeesti sitä meinaa, mutta joskus AH kanssa tarkoittaa ampeereita, koska kinalaiset ei oikein näköjään ymmärrä sitä. Niin, ja sit muistaakseni tää viimeinen oli, sähän sai kai salasanan asetettu, että jos sä haluat semmosen laittaa, ja palaat asetuksiin tai tuohon päänäyttöön painamalla vaan iitä, ja sitten tavallaan nollaa sen näytön. Iistä sä näet, oli tuo kokonaiskilometrimäärä, matkamittari, maksimikilometrit tunnissa ja keskimääräinen nopeus sen jälkeen, kun tää pyörä on käynnistetty. Tästä kun painaa, niin sulle syttyy valot ja tuolla ylhäällä näkyy se. Ja samaan aikaan tää näyttö himmenee vähän enemmän. Ajoasennosta voin sen verran sanoa, että kyllä se on niinku, mulle tuntuu hyvältä. Ja tää on aika muokattavissa eri kokoisille kuskeille ehdottomasti. Ja se on kyllä tosi hyvä, että wow, no jääliukkaat on kyllä tosi liukkaat. Niin ajoasento on mulle kyllä oikein passeli. Ja tässä on toi säädettävä kulma tässä stemmissä, niin se kyllä tekee sit semmosen, että sä kyllä varmasti löydät semmosen sopivan kulman sille sun tangolle. Vitsi kun täällä on kylmä, nenä vaan valuu. Ai vitsi. Joo, ei oo vielä ihan niinku kaikki viimeiset lumet täältä metsästä sulanut, niin tää on vähän tämmöstä matelua kyllä omilla taidoilla. En oo vielä ihan niin hurjaksi hurahtanut, että uskaltaisin täällä pomperoida, mutta tämmönen möyriminenhän metsässä on aika kivaa rauhallisimmillakin vauheilla, että ei sinänsä en jää valittamaan kyllä. Ja mun mielestä tää ajo, niin kun tää runkokoko soveltuu varmaan parhaiten 170. Oho, no nyt tuli. Ja sehän jääpetti näköjään tosta. Tää soveltuu ehkä parhaiten just tämmöisille 170. Ilmeisemmin jotkut jopa 2-metrisetkin täällä on kuskit ajellut, että tossa nousee toi penkki sen verran hyvin ja tää tanko kun nousee niin ylös, niin se tavallaan muuttaa sitä ajoasentoa tosi paljon, että olen kuullut, että 2-metrisetkin kuskit täällä pystyy ajelemaan. Pienemmille kuskeille niin tää voi olla vähän niin kuin nimenomaan aika iso. Tää on aika painava pyörä. Olikohan tää 37 kiloa, että tää ei ole mikään kevyemmästä päästä. Tää on tosi vankka tää runko, kun tää on tämmönen matala astuin runko, niin pitää olla ekstra vahva ja on niin iso akku siellä ja tehokasta moottoria ja semmoista, niin se kyllä tekee tästä pyörästä aika painavan. Mut joo. Tämmöset on mun ensifiilikset tästä uudesta Lankeleisi MG600 Plus sähköpyörästä. Käyttämällä koodia BBG Bosmanaatti saat ekstra 3% alennusta, kun sä tilaat tämmösen itsellesi. Ja
suosittelinkin itse asiassa tilaamaan, koska nyt Buy Best Gearillä on tulossa iso alennuskampanja, ja nimenomaan tästä vääntösensorillisesta mallista. Se taisi olla nimenomaan toi vääntösensori... Tää vääntösensorillinen versio maksaa Buy Best Gearin sivuilla yleensä 100 € ekstraa, mutta nyt siellä on tulossa alennuskampanjaa tästä versiosta, ja se oli 100 € ekstra alennusta, joten käykää ihmeessä hyödyntämässä sitä. Vaikka se hintaero on vaan 100 €, niin kyllä mä ehdottomasti suosin mieluummin tätä vääntösensorillista versioa, joten käykää hyödyntämässä sitä. Mä toivon, että se alennuskoodi vielä siihen päälle toimii, joten se olisi aika kiva. Ja ylipäätänsä, vaikka se alennuskoodi ei toimiskaan, niin menemällä sen mun linkin kautta, niin sä pystyt silti tukemaan tätä kanavaa. Sitten on unboxauksen vuoro. Tää on sen verran painava pyörä, että tää paketti on pakko kaataa tai leikata auki kokonaan, että tän saa ulos tuolta. Paketin pohjalla on myös tarvikelaatikko, jonka sisällä on kampi, puoli kaasukahva, jos semmosen haluat siis asentaa, lukko, polkimet, kuusiokoloavainsetti, jalkapumppu, 15 mm kiintolenkkiavain, 3 ampeerin laturi, joka on konson puolesta normaalia vähän isompi, mutta tässä ei ole tuuletinta, joten se on ihan täysin äänetön. Sitten unboxauksen parhaimpaan osioon, eli nippusiteiden ja suojien poistoon. Suorista stemmi löysäämällä 2 horisontaalista ruuvia. Katso, että tanko on varmasti linjassa jousituksen tai renkaan kanssa. Säädä stemmin kulma sopivaksi löysäämällä horisontaalista ruuvia. Varmista, että se menee riittävän kireälle. Tää löystyy nimittäin helposti jopa ensimmäisellä ajolla. Irrota stemmistä 4 ruuvia. Asenna tanko paikoilleen. Kiristä 4 ruuvia takaisin tähtimäisessä järjestyksessä, jotta tanko kiinnittyy tasaisesti. Käännä pyörä kyljelleen, niin saat irrotettua eturenkaan läpiakselin. Asenna rengas paikoilleen. Ja laita läpiakseli renkaan läpi. Ja kiristä se huolellisesti. Irrota etuvalo, jotta saat lokasuojan asennettua. Asenna kampi paikoilleen irroittamalla ruuvi. Asenna polkimet paikoilleen. Aikaa mun meni tässä noin 30 minuuttia, joten kaiken kaikkiaan on tosi helppo ja nopea homma. Eli jos sä kiinnostut tästä sähköpyörästä, niin käy hyödyntämässä alennuskoodia BBG Bossmanaatti, jonka avulla sit sä tuet tätä kanavaa ja et jää paitsi myöskään tällä hetkellä menevästä alennuskampanjasta tästä sähköpyörästä.